Mitä tänään syötäisiin? Tarjoamme ohjelmat, reseptit ja ostoslistat myös osoitteissa m.pirkka.fi ja pirkka.fi. Nyt me tehdään falafelpyörykät ja sen kanssa minttukastike. Ja tässä on raakaa, nyt mä laitan ensin tonne oikein hyvää tällaista paksua turkkilaista jogurttia. Meillä on tullut mukava tänne kasvisruoka tänään sitten teemaksi. Juoksevaa hunajaa, kuivattua tai tuoretta minttua. Pistetään nyt ihan kuivatulla versiolla tätä. Usein nämä kuivamausteet on vähän sellaiset, että ne tahtoo jäädä sinne kaappiin, että niitä ei käytetä. Nyt on hyvä hetki käyttää myös niitä. Sitten sitruunamehua. Noin. Ja tämän jälkeen sitten sekoitetaan nämä kastikeaineet. Ja tämä sitten sen jälkeen niin siirrytään tuohon falafelin valmistamiseen. Nyt tehdään falafelmassa. Jos haluatte oikein hivistellä tämän kanssa, niin kannattaa kuoria nämä kikherneet. Eli painatte tuosta vaan kevyesti, niin tämä kuori irtoaa ja puhdas kikherne tulee täältä sisältä. Mutta eipä se nyt niin kauhean tarkkaa, että näin vaan suoraan tänne kaikki, koska täällä on nämä leikkaavat terät, niin se laittaa sen kuorenkin ihan hienoksi. Korppujauhoja, hienoksi leikattua sipulia, valkosipulia, sitten yksi kananmuna, sitten vähän juustokuminaa, eli jeeraa, saadaan sitten sen kunnon aromi aikaiseksi. Chiliä. Noin, se rupeaa riittämään. Ja sitten ei muuta kuin koneet laulamaan ja tehdään siitä nyt tasainen hyvä massa. Nyt nähdään, miten hyvin kone pyörittää tämmöisen taikinan. Ihan hetken pyörittämällä saatiin tasainen hyvä massa. Siinä saa pieniä tuollaisia ryynejä jäädä kikherin, se ei haittaa yhtään. Ja tämän jälkeen mä laitan tuonne sesam-siemeniä lautaselle ihan reilu määrä, koska tässä tullaan sitten pyörittämään nämä pallot ja saadaan se pintaan kaunis kuvio. Jos haluaa vähän nopeuttaa tätä, niin purustinpussilla voi sitten painaa semmoisia palleroita suoraan ja niitä vähän käsin pyöräyttää perään, niin se tulee vähän nopeammin vielä. Sitten lähdetään paistamaan nämä falafelit vielä, eli öljyä paistinpannuun. Ja nyt kun tuossa on tuonne seesami pinta, niin se laittaa aika reilusti öljyä. Ja tämän jälkeen sitten vaan pyörykät tänne ja seesama hyvin nopeasti ottaa väriä. Ja tämä on itsessään jo kypsä meidän raaka-aine, niin me ei tarvii sitten kovin pitkään näitä. Otetaan vaan kaunis paistopinta ja sen jälkeen pullat pois pannulta. Siinä on nyt pyörykät valmiina ja laitetaan pinnalle vielä reilusti lehtipersiljaa. Tällaiset herkut tänään. Huomenna jatketaan. Moi moi! Tarjoamme reseptit ja ostoslistat milloin ja missä vain.